ajattelen, silloin kun minä olin lapsi, tässä oli kylä, niin mitä tässä on 10 taloa suurin. 10 savua. Lapsia oli joka talossa vähintään 5. Sitten joka talossa oli lehmiä, joka talossa oli 1 hevonen. Se oli niin erilaista se elämä, saatana. Ja sitten niin kuin mekin siihen aikaan, kun ukot, ne kertoi Oskarin pirttiin, se oli semmoinen iso pirtti. Ne kertoi sinne juttelemaan illalla aina tarinoita. Ja me tuommoisen pojan lossit, sitten siellä lattialla istuttiin ja kuunneltiin niiden juttuja. Se oli niin kuin filmiä olisi katsonut. Ei ollut telekkaria, ei ollut sähköä. Se oli niin hienoa aikaa ja elämää. Niitä on monesti ajatellut, muistellut niitä. Mutta se oli jotenkin